Oikein hyvää päivää, hyvät ihmiset. Se on kuulkaas Jyrki, kun pelaa Minecraftia. Tano ei nyt ihan vielä pelaa, mutta kohta pelaa kumminkin. Ja mulla on tässä nyt ajatuksissa aloitella ihan upo uutta Minecraft-seikkailua. Ja tämä, mitä nyt tällä hetkellä katselet tässä edessäsi, niin tämä on nimeltään Mine Atlas, eli mineatlas.com-niminen nettisivusto, mistä mä aika usein aloitan nämä Minecraft-hommani, että käyn täältä katselemassa erilaisia siidejä. Tämä on tosi monipuolinen, täältä voi katsoa kaikki, että mistä löytyy kyliä ja muuta, mutta mä en aio niitä nyt edes vilkaista. Se, mitä mä olen tässä nyt etsinyt, on semmoinen siidi, mistä löytyisi suhteellisen läheltä, tai mikä olisi tämmöinen hyvin merellinen ympäristö. Mä jostakin syystä mä tykkään hirveästi näistä tästä saarisysteemeistä. Ja tässä nyt spawni ei suoraan ole saarella, mutta tässä se on rannassa ja siinä lähellä on iso metsäinen saari, mikä nyt voisi olla hyvä paikka ehkä beissiä perustaa. Ja siinä läheltä löytyy mesaa, mistä saadaan tätä terrakottaa, niin kuin tätä nyt tässä nykyään kutsutaan. Sitten täällä on myös myseliumsaari, vähän pitkähkön matkan päässä, mutta ei liian kaukana. Ja sitten täällä oli muistaakseni vielä jääpiikkibiomi täällä jonkun matkan päässä. Ja viidakkoa löytyy sitten tuolta, missä on toinen mesa vielä kaiken kukkuraksi tuolla. Että tässä on vähän kaikenlaista ihan kohtuullisen matkan päässä. Ja se on aina se, mihinkä mä tähtään näissä. Että mulla olisi semmoinen siidi, missä niin kun ei liian kaukana olisi kaikenlaista kivaa, mitä voisi tehdä. Ja mä nyt kopioin tämän siidin tästä huolellisesti, maalaan sen ja painan Ctrl-C, ja sitten voidaan käynnistellä Minecraftia. Ja jos olet tätä launcheria koskaan katsellut, tätä niin kuin millä Minecraft käynnistetään, niin tässä on tämmöinen pieni vihreä nappi, mistä löytyy nuoli ylöspäin, niin täältä voi valita uusin kehittäjäversio. Ja uusin kehittäjäversio on 17.2.V18B, ja se käytännössä tarkoittaa, että se on Minecraft 1.12. Ja tähän uusimpaan, vielä julkaisemattomaan Minecraft-versioon, jota pääsee jo näissä snapshoteissa pelaamaan, niin tähän ei ole vielä olemassa Optifinea, eikä modeja, eikä oikeastaan mitään, että tämä on ihan raakaa vaniljaa tässä vaiheessa. Ja tässä vaiheessa Minecraftin valikkomusiikit hyökyivät niin kovaa päälle, että minun puheeni käytännössä hukkui sinne, niin tässä mä nyt jälkiäänityksenä selostan, että mä annoin tälle seikkailulle nimeksi Saari 12 ihan sen mukaan, että 12 on tämä Minecraftin versio 1.12 ja laitetaan siidi ja mä teen tästä maailman tyypistä world typein, laitan sen, että customized, ja sitten käydään customoimassa sen verran, että laitetaan dungeon count 100, mikä tarkoittaa sitä, että spawnereita tulee riittämään. Seuraavaksi mä siinä säätelen lake rarityä vähän pienemmällensä, eli pikkasen enemmän tulee vesilampia olemaan siinä maailmassa, ja samoin mä laitan vähän laavalampia sitten vähän vielä harvinaisemmaksi, että niitä on pikkusen harvemmassa sitten. Nämä on näitä mun henkilökohtaisia mieltymyksiä siitä, että millä tavalla mä haluan tämän pelin toimivan, ja lopuksi mä sitten riipasen vielä joet suuremmallensa, että jokien koko on maksimissaan, että joet on semmosia vähän leveämpiä kuin mitä ne normaalisti olisi, niin se on, semmonen on ihan mukava. Ja tässä olisi tämän kustomoinnin kautta mahdollisuus vaikuttaa myös siihen, että millä tavalla malmeja spavnaa tähän maailmaan ja muuta, mutta niihin mä en puutu, että tää on, muutoin tää on aika lailla ihan normaali. Ja viimeiseksi mä käännän tässä vielä sitten cheatit päälle ihan sitä varten, että jos satun jäämään johonkin blokkiin jumiin, tämä kun on vielä beta-versio tai tämmönen testiversio tästä pelistä, niin kaikenlaista voi mennä pieleen ja sitä myöten tämä sitten on selvä. No niin, piti käynnistää peli vielä uudestaan yhden kerran, että saa tämän homman toimimaan nyt ilman mitään ylenpalttista musiikkia, ja
äänten kanssa säätöä näköjään, ei vaan nämä vaikutukset tulleet voimaan. Tämä on nyt tätä, tämä on Minecraftin beta-versio, missä muuten sitten on tämmöisiä kivoja pop-uppeja, että uusia reseptejä tulee koko ajan lisää ja kaikkea tämmöistä. Otetaan nyt tästä kasaa puuta niin kuin perinteeksi on tässä pelissä aina muodostunut, että siitä aloitetaan ja ehkä siemenistä, jos satutaan niitä saamaan tässä jotenkin monta. Ja itse asiassa joo, saplingit ja omenat voisi olla kans ihan jees, jos saisi vaikka pari näitä mukaansa tästä ennen kuin lähtee minnekään, niin siitä voisi olla jotain hyötyä. Kyllä vaan. Tässä uusimmassa versiossahan on täällä nyt tosiaan tämä reseptikirja sitten, mistä löytyy kaiken näköistä vaihtoehtoa, ja tämä myös sitten kun klikkaa, niin tämä kertoo, että millä tavalla näitä sitten tehdään tässä näin, ja uusia reseptejä tulee sitten tässä varsinkin alkupelissä sitten ihan koko ajan kyllä näköiselle, että ei siinä mitään, tehdään vaikka nyt hakkuja, tehdään sitten vaikka kirves, ne on varmaan nyt sellaiset niin kuin helpoimmat tässä nyt aluksi väsätä ja ehkä tarpeellisimmat, niin saadaan varmaan vaikka yksi toinen possukin hengiltä tossa ehkä jollain ilveellä. Terve ja sori vaan, mutta sä saat nyt kriittisen iskun bebaasi, että mä saan tästä vähän evästä. No, osuuko siihen? Joo, osuu siihen noin. Mulla on nyt kaiken varalta vähän sitten jotain ruokaa tässä. Mä otan tästä vielä vähän puuta ja sitten mä lähden varmaan tässä jo tekemään venettä heti kättelyssä, että päästään sinne saareen ja päästään tässä niin kuin ehkä sitten ennen yön tulemista vielä niin jonkunlaiseen suojaan, jos se vaan suinkin on mahdollista. Katsotaan, katsotaan. Tässä pelissähän on nyt sitten myös nämä betoniblokit saapusalla, eli tässä pääsee tekemään betonijauhoa ja muuttamaan sitä sitten ihan tämmöiseksi concrete-blokiksi ja muuta tämmöistä, niin se on ihan ok. Kehtaanko mä tappaa tästä nyt vielä? Tää on nyt tätä mannerta, niin ehkä mä tässä nyt vielä sit kolhin näitä possuja. Tonne jää nyt vielä 2 possua, 3 possua, 4 possua. Niin tää on ihan jees. Otetaan yksi tommonen mukaan, sillä saattaa olla jotain tarvetta tässä myöhemmin. Ja jos ton vielä kolhasis noin, niin tänne jää vielä possuja. Ja tää kirves on muuten aivan finaalissa jo näköjään. Ei se haittaa. Mä teen sen veneen nyt, niin täältä päästään täältä pois. Ja sitten mä, jos tää kirves vielä kestäis sen, että mä saan tän crafting-pöydän mukaan, niin tämä hyvä. Ja nyt mä tarkistan tässä vaiheessa, että onhan tämä nyt, että eteläänpäin kyllä. Tuosta pois tuo ja pistetään se paatti tonne veteen ja lähdetään vähän tonne niin kuin vasemmalle kaartain tästä näin, niin mä luulen, että tässä tullaan kohtapuoliin sinne saarelle, minne mä olin ajatellut, että tässä ensimmäiseksi ehkä nyt sitten heittäytyisi asumaan. Tavataan siellä. No joo, tässä on nyt tämmönen saari nenän edessä. Mä en ole ihan varma, että onko tämä nyt se The-saari vai onko tämä joku muu saari. Tuollakin on tommoinen, mikä erehdyttävästi saarelle näyttää. Kierretään nyt tämän ympäri vaikka tässä näin ja katsotaan, olisiko tässä sellaista potentiaalista asua. Täällä on lampaita ainakin, saadaan heti tehtyä sänky, mikä on ehkä ihan jees, tai ainakin hyvin pian saadaan tehtyä sänky. Se on muistaakseni siinä saaressa oli semmoinen ikään kuin joki siinä keskellä jossain vaiheessa, että jos tämä on se, niin sen joen pitäisi kyllä olla tässä ihan näkyvissä mereltä käsin, mutta tämä ei kyllä nyt taida olla se. Mutta ei se mitään, täällä on lampaita, niin tiedetään ainakin mistä niitä löydetään heti kun niitä tarvitaan. Täällä on itse asiassa näköjään lisääkin niitä. Ihan jees, ihan jees. Sitten tässä näkyy jossain se toinen saari, se näkyy tuolla. Mennäänpä sitä kohtin, olisiko se semmoinen enemmän joellinen saari, että olisiko se paremminkin nyt se mihinkä tässä tarvitsisi yrittää sitten asettautua. Eihän sillä nyt sinänsä väliä ole. Mä vaan nyt sattumalta tykkään näistä tällaisista saaribisneksistä, niin miksi nyt sitten en tänne heittäytyisi tämmöiseen
saaritoimintasysteemeihin. Sitten ei tääkään kyllä nyt ole se. Tässä voi nyt hetki mennä ennen kuin mä löydän sen paikan, mitä mä olen ajatellut, että missä mä haluaisin täällä asua, mutta mikäs kiire tässä on? Tää on Minecraftia ja me voidaan täällä merellä hillua vaikka koko yö, jos tarve vaatii, eikä sopivaa paikkaa löydy, niin mikähän paikka tuo on? Onkohan tuo nyt sitä mannerta, mistä mä just lähdin, vai onkohan tää nyt sitten se saari, jota mä olin just ajatellut? Mä olen jo ihan sekaisin. Mun täytyy varmaan mennä sinne Mine Atlasiin ja katsoa siitä karttaohjelmasta, että löytäisinkö mä sen koordinaatit. Se oli muistaakseni 400 ja 100 suunnilleen sen kartan mukaan se paikka. Ei tääkään kyllä ole se. Pitääpäs katsoa ihan koordinaatteja. Nyt ollaan 200 ja 230 kasvaa tonne päin ja ei vitsi, ei tästä tuu mitään. Mä olen jo aivan sekaisin, että mihinkä mun pitää mennä. Kyllä vaan, mä tarkistin tämän asian, se on juurikin tämä saari, mitä minä heti ensimmäiseksi katselin ja näköjään ilta on tulossa ihan justiinsa, että tässä ei nyt ihan kauheasti mulle jää aikaa viritellä tässä itseäni jonnekin. Mikähän blokki tää on? Onks tää niinku hiekkakiveä? Itse asiassa voisin ottaa vaikka tolla hakulla sen sitten. Joo, se oli hiekkakiveä, okei. No joo, mutta no niin, nyt mä en pääse täältä edes sitten pois. No niin, ja nyt se hienosti meni tämä homma. No ei se haittaa. Mutta joo, ilta laskeutuu ihan justiinsa, ja se on nyt todellakin tämä saari sitten kumminkin. Tässä nyt ei ihan niin valtavaa jokea ole kuin mitä se kartta antoi ymmärtää. Mä luulen, että se on niinku käytännössä tässä näin se joki nyt olevinaan sitten, että nyt mun tarvitsisi kehitellä itselleni jonkunnäköinen suojapaikka tänne ja hankkiutua jonnekin jemmaan vähäksi aikaa tai siksi aikaa, kun täällä on yö. Mä nyt mietin, että pitäisikö mun näitä lampaita päästää päiviltä pari kappaletta tässä. Hoplaa, noin, että jos mä saisin vähän villaa. Sieltä tuli yksi villa. Hoplaa. No, hoplaa. Sain toisen villan ja sitten hajosikin jo kirves. Ja tarvittaisi vielä kolmas. Hoplaa. Hoplaa. Hop, hop. Nyt. Heitän nyt jo veivit, bless. No niin, sainko mä kolmannen villan? Sain ilmeisesti, niin mä pystyn varmaankin nyt tekemään tässä jonkunlaisen sängyn ennen kuin ihan henki menee tyystin, niin laitetaan villat. Ei, en pystykään. Aivan, koska sängyn resepti on muuttunut, mä en pysty tekemään sänkyä. Nyt olen pulassa sitten. Mitäs mun pitäisi seuraavaksi tehdä? Varmaan miekka, jos mä pystyn mitenkään. Tehdään puinen miekka, koska ei ole kiveä vielä. Nyt meneekin sitten hyvin jännäksi, että niin kuin käykö tässä nyt niin, että mä kuolen tänne saarelle ennen kuin kerkee kissii sanoa tässä pelissä. Yö on vasta alkanut ja tästä voi tulla tosi pitkä yö. Pitäisköhän mun tehdä vaikka lapiokin sitten tai jotain. Tehdään lapio. Ja mullahan on nyt se hakku ja mulla on puuta. Ehkä mä voin tästä mennä sitten vaikka tänne maan sisään vähän sen niin justiin, mulla on sekin lapio nyt sitten, niin mä teen tänne tää sen aivan klassisen Minecraft-piileskelyreijän, missä mä nyt sitten aion tässä piileskellä. Täällä on muuten pimeetä, nyt ette varmasti näe yhtään mitään. Ei se mitään, mä sain kiveä. Joo, täällä on niin pimeetä, että mä en näe itsekään ja mä kuulen mörköjen ääntä. Mulla ei harmaita aavistustakaan, mitä mä teen. Tää ei nyt käy. Mä en enää edes tiedä, mihinkä päin mä katselen tässä pelissä. Tää on nyt tosi huonoa. No niin, se on aamu koittamassa. Mä olen tänne tämän sen pienen pömpelin louhinut, mikä tulee olemaan varmaankin tosi vaarallinen systeemi tässä, kun siellä ei nyt ole minkäänlaista valoa, kun mä en ole vielä onnistunut löytämään hiiltä. Ja tämmöstä kaikkea. Niin mäpäs menen nyt katsomaan, että kuka se täällä oikein nyräjä ja huutaa, että haluaisit sä vaikka miekasta ottaa nyt pari kertaa tässä sitten noin. Otas nyt siitä. Hyvä. Tuolla on joku tommonen
Skelebrul, mun täytyy koittaa, että saisinko sen yllätettyä. Kuole, kuole, ennen kuin mä kuolen. Voi ei, tuolla on toinen näköjään. Saisinkohan mä senkin jotenkin jostain kautta yllätettyä. Hoplaa, hoplaa, hoplaa. No niin, voi ei, no. Hiukan tuli damagea, mutta ei se haittaa. Mä selvisin tästä hengissä kuitenkin nyt vielä ainakin toistaiseksi. Ja nyt mulla on ruokaakin vähäsen. Sainko mä näiltä mitään näiltä kavereilta? Sain mä pari luuta. No ei se haittaa, se on ihan hyvä, että sain. Sitten seuraavaksi, koska minä en löytänyt täältä nyt hiiltä mitenkään helpolla, niin mun täytyy varmaan kaataa pari puuta ja paistaa niistä sitten hiiliä tässä. Että saa jonkunnäköistä soihtua käteensä, että pystyy paremmin tässä nyt sitten mönkiin tuolla maan alla ja tutkimaan, että minkälainen tämä meidän saaremme nyt sitten oikein on, kun tänne nyt tulimme tässä kätevästi selviytymään. Jees, mä kävin tässä nyt nyrhäisemässä viimeisen lampaan, tai no ei nyt viimeistä, sinne jäi vielä muutama lammas, että ne saa siellä nyt kaikessa rauhassa laidunnella. Mutta nyt mä luulen, että onnistuu tää sänkyhomma, koska tää sänkyjen reseptikin on tosiaan muuttunut, että sen villan pitää olla saman väristä, ja sieltä tulee nyt sitten uusia reseptejä, missä sängyn eri värejä on nyt sitten hirveä määrä, elikkä sänky voidaan värjätä sitten moneen väriseksi, ja nyt mä pystyn sitten jatkossa nukkumaan tässä ihan hienosti. Sen lisäksi mä nyt sain vihdoin tätä hiilisysteemiä tehtyä tässä näin, niin tehdään muutama soihtu. Jätetään loput tohon hollille, että jos mä satun tarviimaan, niin laittaa pari soihtua tähän näin. Ja voisikohan tossakin sitten hyvä vaikka soihdulle. Mä en nyt jaksa ruveta mitään ovea tekemään tai mitään vielä tässä. Mulla on ajatuksissa tehdä tänne ihan kunnollista pysyvää asutusta mahdollisimman pian, eli rakentaa tänne jonkunlainen talo. Mutta sitä ennen mä haluan saada tässä vähän perusresursseja käyttöön ja vähän nyt muutenkin tutkailla tätä, että minkälainen tämä maailma nyt oikeasti olikaan. Mä jätin mun veneen johonkin, jätinköhän mä sen tänne niemeen jonnekin tai tänne tämmöiseen poukamaan tässä, niin siirrän tän tonne, missä mulla nyt on toi mun alkeispiileskelyreikä, missä mistä nämä Minecraft seikkailut aina ruukaa alkamaan tämmöisestä maahan kaivetusta reiästä, missä sitä sitten hetken aikaa kykitään ja ryömitään tässä pitkin, niin tuolla näkyy tuo soihtu, niin mä tuon paatin tähän hollille. Tässä itse asiassa on tätä hiekkaa sen verran, että mä taidan ottaa tästä vähän tätä näin, niin mä saan muutaman lasipöykyn tehtyä ehkä, niin saa valaistua tätä seutukuntaa vähäsen ja tehtyä ehkä tästä rannasta vähän tämmöisen helppokulkuisemman tietyllä tapaa, että se ei ole ihan niin jyrkkä nousu heti tuolta vedestä, vaikka ei sillä nyt pitäisi mitään väliä olla, mutta onko tässä pelissä millään mitään väliä? Eiköhän tämä ole vaan ihan tästä silkkaa lystinpitoa tämä homma, jos vaikka tehtäisiin 3 lasipöykkyä, olisiko se hyvä säätö? Mä itse asiassa taidan paistaa noikin nyt tosta, tai mitenkä mä nyt tekisin tän, tehdään tää nyt näin, että mä laitan noi tonne polttoaineeksi, katsotaan mihin saakka ne riittää, tehdään sitten lisää jos tarvitaan. Joo, mä sousin tähän ihan viereiseen saareen, siis tuo saari tuolla noin on nyt se virallinen tösaari, mutta tässä viereisessä saaressa mä löysin täältä tämmösen kätevän pienen maanalaisen jutun, jossa on vähän vaarallisen sorttinen katto ja jonkun verran hiekkaa sun muuta. Mutta täällä on myös rautaa ja täällä on hiiltä. Niin tämä on nyt tämmönen, tää ei ollut kahden iso tää luola, että tää on tän mittainen kätevästi. Että ei ole niinku mitenkään häiritsevän suuri, eikä siellä ollut yhtään mörköjä eikä mitään, niin tää on ihan jees. Mä otan tästä vähän nyt tämmöstä perusmatskua, niin pääsee tässä nyt jollain tavalla heti vauhtiin tässä pelissä pikkuhiljaa näitten perusmateriaalien kanssa, ja lisää reseptejä tulee näkösään, niin kuin huomaatte ehkä.
Tämä on ehkä vähän tälleen, kun nyt on pelannut tätä nyt jo yli vuoden, tätä Minecraftia, harva se päivä tässä, niin nämä sitten niin kuin mainokset uusista resepteistä sun muista tämmöisistä näin, niin nämä on ehkä vähän mun mielestä pikkasen ärsyttäviä, että en tiedä, olisiko tässä jossain joku vaihtoehto, mistä sen saisi pois päältä. En osaa sanoa, enkä nyt kyllä erityisemmin edes välitä, mutta se, että jos olisin pelaamassa tätä ihan ensimmäistä kertaa koskaan, etten ole ikinä nähnyt Minecraftia, niin nuo on varmasti tosi käteviä, koska tässä pelissähän on ollut aikamoinen oppimiskäyrä sillä tavalla ensimmäisille pelaajille aina, että millä, mitenkä ihmeessä mä nyt teen veneen ja mitenkä mä saan hakuun ja milläs lailla se miekka nyt oikein väsättiin ja mitä materiaaleja siihen miekkaan nyt ensinnäkään tarvitaan, että voiko sen tehdä nyt puusta vai tarvitaanko siihen kiveä ja mitä kiveä siihen tarvitaan ja näin edespäin, niin se on, tuo on ehkä ihan hyvä ja fiksu lisäys tuohon tähän peliin, tämä tämmönen reseptikirja, joka kertoo pelaajalle, että mitä asioita se on tekemässä ja onko se tekemässä niitä oikein. Mä en nyt tiedä, tuliko tuolla nyt sitten typerästi jo yö tuolla ulkona. Ilmeisesti tuli, koska siellä on tähtiä, niin tää voi nyt muuttua yhtäkkiä tosi vaaralliseksi tää pelaaminen taas kerran, mutta jos kuollaan, niin sitten kuollaan. Eihän se mitään haittaa. Tarvitsko mun pamauttaa tohonkin yksi soihtu? Tää näyttää vähän niin pimeälle tää nurkka tässä. Joo, täällähän on pimeätä kuin missäkin. Pitäisköhän mun sitten soutaa tonne kotisaareen. Onkohan täällä jotain hirveitä mörköjä täällä saarella? No ei täällä nyt hirveästi näitä ole, mutta tuolla saarella niitä varmasti on, koska mä en oo sitä yhtään valaissut vielä. Päästäänkö kotiluolaan ilman onnettomuuksia? Boing boing, äkkiä pakoon ja sitten mä laitan kobleja tähän väliin. Ja nyt mulla on täällä soihtuja ja sänky, niin tämähän nyt menee tästä ihan kätevästi. Juu, täällä on näitä skelejä muuten lisää vielä. Ja siellä on muuten Creeperikin kaiken muun hyvän lisäksi, ja se on nyt aika huono yhdistelmä tässä kyllä sitten. Oi, siellä on enemmänkin niitä. Mun täytyy vissiin nyt vaan siirtyä tänne veteen sitten, niin mä voin räjäyttää nuo kaverit täällä vedessä, niin ne ei tee ihan niin paljon vahinkoa. Räjäyttäkääs pojat vaikka toisenne, sopisiko tämmönen säätö. Tuollakin on näköjään skelee tuolla noin. Nyt jos mä tätä kaveria tässä vähän hutkaisen, niin se paukahtaa ja toinen kuolee siinä samalla. Se oli kätevää. Sehän meni suorastaan hyvin tää homma. Mitenköhän sille yhdelle skelemiekkoselle tässä nyt kävi sitten? Heittikö se veivit? Se heitti veivit, mutta ei jättänyt mulle joustansa. Joo niin, ja sieltä tulee lisää noita vihreitä ryökkynöitä. Tuuks sä tänne vai jääks sä sinne päteen? Tuu tänne vaan, joo. Kyllä. Ui. Jotain ääniä kuului. Apua, mitähän ne mahtoi olla. Tuuks sä vai jääks sä siihen jumittaan? Sä jäit siihen nyt jumittaan. Tuu tänne vaan. Ui. Ei ihan pamahtanut, ei ihan, mutta ei kyllä kaukaa viistänyt. Niin, mä houkuttelen tämänkin tänne veteen, koska tuolla vedessä ne nyt ei tee mitään vahinkoa kellekään. Niin ne voi täällä pamahtaa kaikessa rauhassa, kun saa ne vähän tuohon pikkusen matkan päähän rannasta. Tietysti jos mä olisin tosi ovela, niin mä houkuttelisin ton creeperin tonne skelen luokse ja pamauttaisin tuon kelen huitin tuuttiin, sillä tosin se ui kyllä nyt niin hitaasti, että en tiedä pystyykö. Ehkä mä tämän kokeillaan kyllä. Siinä nyt hetki menee, kun se ui tuolta, mutta katsotaan saanko mä. Tuo tietysti alkaa kohta ampua mua ihan hirveällä vimmalla tuo skeli. Juu, se alkaa ampua mua, mutta mä voin väistellä sitä varmaankin tässä vähän sen. Noniin. Hyvä, tule tänne sääkin vaan. Oi. Noniin, onnistusko tää? Oi! Ei ihan nyt mennyt putkeen tää homma. Onneksi oli kuitenkin yönukuttu tässä. Ei haittaa mitään.
Sinne meni mun kivityökalut, mutta mä en nyt oikeastaan välitä niistäkään tässä sen erityisemmin. Mä voin tehdä aina uusia. Oh jees. Mä sain nyt rautaa ja mulla piti olla täällä vielä jonkun verran tätä puuta, niin mä itse asiassa katson, josko mä saisin nyt tehtyä itselleni kilven. Meniköhän se näin, että tehdään vene ja laitetaan tohon noin ja sitten tonne. Kyllä vaan. Sain kilven. Ja sitten nyt vaihtoehdot on, että miekka tai hakku. Mä luulen, että mä teen hakuun, paitsi että mun tarvii tehdä niihin nyt vähän kepukkaa tässä näin. Ja rautahakku, niin mä saan sillä nyt jotain hyödyllistä tehtyä. Sitten mulla jää vielä yksi rauta tässä näin, niin mä laitan sen vaan nyt jemmaan tästä näin. Ja sitten mulla on täällä kiveä, niin mä voin tehdä kivisen miekan toisen ja varmaan kivisen lapion ja jotain muuta perusjuttuu tässä. Tarvii näköjään lisää näitä kepukoita taas tässä näin, mutta ei se haittaa. Niin mä teen varalta nyt kivihakun vielä kanssa ja kirves voisi olla ihan jees. Ja olisikohan sitten taas kepit lopussa ehkä. Noin, niin mikä multa vielä puuttuu? Mitä mä äsken sanoin? Miekka. Ei kun mä tein miekan, mutta lapio puuttuu. Lapio saattaa tarvita, noin. Paitsi että sinne meni meren pohjaan nyt sen 1000 soihtua, koska mä äsken tein niitä hirveän määrän ja ne oli kaikki mun inventaarissa. Saisinkohan mennä vielä takaisin? Täällähän on tietysti pimeätä, kun missäkin täällä ei näe mitään. Voi ei. No. Ehkä mä säkällä saan ne hyppysiin. Täällä on ainakin mun expaani jotain. Hyvä. Tuolla on lisää expaa. Mä kuolen tietysti ihan justiinsa. Joo, mä kuolen tänne. Mä hukuun tänne veden alle, eikö niin? Vahinkoa tulee. Kerkeekö pintaan? Ei ollut hyvä homma tää nyt. Nyt mun tarvitsisi jotenkin löytää nyt ne mun tavarat, koska täällä oli nyt ne mun kaikki kallisarvoiset soihdut sun muut täällä veden alla. Tää oli nyt vähän, mä unohin kokonaan, että mulla oli ne. Siellä näkyy jotain. Tässä käy heti tosi huonosti, eikö käykin? Joo, ei mä alan vaan heti kuolla. Mä kuolen tänne toisen kerran ja nyt mä menetän kaikki mun rautakamatkin vielä tässä sit, joo. Tää meni hienosti nyt tää homma. No, ei voi mitään. Mutta tiedättekös mitä? Mä luulen, että näihin kuviin ja näihin tunnelmiin tässä on nyt hyvä lopettaa tämä jakso. Palataan sitten ensi jaksossa. En tiedä millä tavalla saan kalastettua nuo tavarat pois tuolta merenpohjasta, kun sinne ei pääse hukkumatta. Ja kaikkea vaikeutta tässä nyt on sitten, mutta tämmöstä tää on tää Minecraftin pelaaminen. Välillä onnistuu ja välillä sit ei niin ihan hirveästi onnistu, mutta tää on tosi kivaa. Nähdään ensi jaksossa. Heippa!